Nyt tähän liinaan voisi laittaa tänne päähän vaikka kulkusen tai tupsun, ja mä luulen, että tähän laitetaan nyt se tupsu. Eli juomalasi. Ja sit kannattaa kaikki tämmöiset pahvinpalaset kartongit säästää, kun niistä on aina hyötyä. Nyt mä piirrän tähän 2 samankokoista ympyrää. Tää on tosi hyvä tää juomalasi tähän. Noin. Ja sitten ne pitää leikata. Ja muistakaa, että niillä paperisaksilla. Siinä olisi ensimmäinen. Ja sitten vielä toinen. Noin. Ja sitten niihin pitää saada keskelle. Mä nyt piirrän ne vapaalla kädellä, mutta voi ottaa jonkun, millä saa tähän keskelle myös tän reijän. Joku tommonen suurin piirtein. Oho, ja taas toiselle puolelle, niin että tulee suurin piirtein samanlainen. Noin. Ja tää onkin vähän vaikeampi leikata, niin saksen kärjellä ensin tuohon reikä. Kovaa pahvia. Ja sitten tästä lähdetään leikkaamaan tähän keskelle tähän. Noin. Ja toiseen samanlainen. Joko sakset on tylsät tai pahvi on kovaa. Noin. Nyt meillä on 2 pahvirengasta samankokoista. Ja mä ajattelin, että mä teen siihen tämmöisestä luonnonvalkoisesta langasta ne tupsut. Ja sitten kannattaa ottaa aika pitkä pätkä. Ja toisen kerran se lanka. Ja vaikka vielä 3. kerran. Laitetaan vielä 4. Nyt mulla on tämmönen pitkä pätkä, mikä on 4 kerran lankaa. Näin. Ja sitten, jos et ole ennen tehnyt tupsua, niin tätä lähdetään nyt kieputtaan tähän ympäri. Eli koita tässä alussa saada tää menee tästä samasta kohtaa, niin se lukitsee ton alkulangan tuohon. Näin. Ja tätä nyt sitten kieputetaan tähän ympäri. Ja niin kauan, että toi keskireikä on melkein ummessa. Ja nyt olisi hyvä, jos olisi sitten vaikka virkkuukoukku. Ei sitä ihan vielä tarvi. Mutta sitten kun tämä keskireikä tulee niin pieneksi, niin sitten voi virkkuukoukulla vetää sen langan, kun ei enää sormet mahdu. Eikä varsinkaan, jos on tämmöiset makkarasormet. Ja tämähän käy nopeampaa, mitä lyhyemmäksi tämä lanka tässä tulee. Mutta tässä on nyt vielä niin tyhjä aukko tuossa keskellä, että otetaan uusi lanka. Tää noin päin. Ja homma jatkuu. Taas koitan ton alun saada tohon, että se ei
karkaa siitä. Ja jos tuntuu, että se on vaikea saada sormiin, niin sit voi ottaa tämän virkkuukoukun ja sillä vetää tämän langan aina tuolta. Ja jos ei ole virkkuukoukkua, niin voi vaikka rautalangasta vääntää semmoisen koukun, millä vetää sitä. Nyt mä oon saanut kiepotettua siihen sitä lankaa ja mä luulen, että mä jätän sen reijän ton verran isoksi, ettei siitä tupsusta tule liian raskas. Sitten otetaan ne kangassakset ja leikataan täältä reunasta. Pidä kiinni tosta keskeltä, ettei tää vaan lähde purkaantuu. Koko tupsun leikkaa tästä ympäri. Noin. Se voi varovasti laskea siihen. Sitten mä otan tommosen langanpätkän. Laitan sen 2 kerran. Ja nyt kun tässä on nämä 2 pahvia, niin mä raotan niitä. Ja tää lanka pitää saada tänne väliin. Että se on tiukasti tuo pahvejen välissä. Ja sit mä vedän siihen umpisolmu. Oikein tiukkaa. Se on siinä. Sitten nämä pahvit otetaan pois. Siitä lähti ensimmäinen. Ja toinen. Ja tässä on nyt nämä langat, millä se on solmittu. Sitten sitä voi vähän tuolla pöyhästä. Sitten on se hauski homma, kun saa leikkiä parturilla. Nyt tän saa leikellä tästä, että tää on tämmönen kaunis, ettei jossain ole joku pitkä roikale. Tuolla on vähän pidempiä. Aika söpö. Ja nyt kun meillä on tää kaunis tupsu, niin mä ajattelin, että mä ompelen sen tänne liinan tähän terävään päähän kiinni. Ja sitten jos tää liina vaikka roikkuu tälläin, niin se on kuin kaunis lumipallo olisi siellä liinan päässä. Nyt täytyy vaan ottaa sitten vähän paksumpi neula, että mä saan nämä langan päät siihen. Seuraavaksi sitten kiinnitetään tämä tupsu tänne päähän ja siihen tarvitaan sitten tämmöinen teräväpäinen, isosilmäinen neula, koska tää on paksua lankaa. Ja tässä nyt kun on nämä langat, niin nämä 2 laitetaan ekaksi. Koitan saada ne tonne neulasilmään. Noin. Ja ne pitäisi nyt pujottaa tältä puolen. Ja sitten noi toiset 2 pujotetaan tolta puolen. Ja mähän saan nyt käden tänne, kun tää on niinku tavallaan tämmönen tasku. Ja nyt mä pujotan tosta. Noi 2 lankaa tänne. Tää on niin paksua, ettei tää meinaa oikein. Noi. Sitten otan noi toiset 2. Ja ne piti saada siitä vähän vierestä. Elikkä tuosta. Noin. Nyt langat on täällä. Sitten mä vedän, että tää tupsu ei olisi nyt ihan kuristettu tähän kiinni, niin mä vedän sitä vähän, että se saisi vähän tilaa roikkua. Noin. Ja sitten tänne tehdään vaan
umpisolmu. Jos kyllästyy, niin tupsu on helppo ottaa pois. Tai jos se menee pahaksi, niin se voi vaihtaa. Jaha, tuolta pilkisti joku irtojuttu vielä. Noin. Nyt se tupsu pystyy heilumaan siinä. Ja kun toi tupsu se on aika raskas, niin jotta tää nyt ei täältä lerpattaisi, niin mä ampelen tän käsin tosta muutamalla pistolla kiinni. Mulla on täällä ihan ohut silmäneula ja siinä punainen lanka. Noin. Ja neula tuolta ylös, että saan solmun tonne piiloon. Mulla on 2-kertainen lanka. Ja sitten tästä ihan muutamalla pistolla tää kiinni. Ja pitäkää huoli, ettei pistot näy täällä oikealla puolella. Niin nyt ei pääse sitten repsottaan tää liinan pääty ton tupsun painosta, vaan se pysyy ryhdikkäänä. Ja muutama pisto vielä tosta takaisinpäin ja sitten päättelen sen tohon. Muutama pisto samaan kohtaan ja viimeksi voi sit vetää langan tuolta silmukan läpi. Noin. Liina on nyt valmis, paitsi se loppusilaus, eli tää silitetään nyt hyvin. Sitten on kaunis laittaa lipaston päälle tai joulupöytään tai antaa vaikka lahjaa. Sitten mennään silittää.